Terve, tässä pitkästä aikaa. Siitä se rupee joki pikkuhiljaa sulanemaan. Päästään kohta kalaa. No, ei nyt ihan vielä kohta, mutta kyllähän sitä jo kuukauden päästä täällä olla viskelemässä. Tää odotellaan vielä pieni hetki. Joo, ja sitten niin arvottahan se uistin paketti niin tuossa ensi viikon perjantaina. Eli jos joku ei ole vielä osallistunut siihen, niin käsini käykää osallistumassa, niin saadaan se arvottua sitten poikkeen. Vihdoin ja viimein. Sorke, että on vähän kestänyt, mutta ei maahara mitään. Mutta joo, se olisi varmaan toi kahvi on tekeytynyt tossa ja makkaratkin pikkuhiljaa olisi kuumia, että palaillaan sitten ensi viikon perjantaina. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moroa.